Joo, tässä taas. Jälleen Trumpista joku uutinen. Mun täytyy aina sanoa, että Trump on kyllä loistava hahmo. Sillä tyypillä on viihdearvoa ja kaikilla on siitä mielipiteitä. Ja nyt on, Trump on ymmärtääkseni tekemässä Britanniaa vierailu. Ja nyt toi Lontoon pormestari Sadiq Khan niin kuin päättänyt, että se haluaa myös huomiota puoleensa. Niin se päätti niin kuin verrata Trumpia, että presidentti Trump rinnastetaan 1900-luvun fasistijohtajiin, että hän, Trump, on sellaista, edustaa äärioikeistolaisia arvoja ja uhkaa demokraattista järjestelmää, että on epäbrittiläistä levittää Trumpille punainen matto. Niin, tällä Britannian valtion verrailu aikana, että tämä on hyvin, hyvin paha, että tämä jakaa kansaa näin pahasti ja se on, että tämä on valtaamassa alaa ja pääsemässä valtaan paikoissa, jossa se on ennen kuulumatonta vielä muutama vuosi sitten, että tämähän on hyvin, hyvin, hyvin vakava paikka. Tässä tietenkin pitää muistaa, että tässä on niin kuin Anni, sillä on Lontoon pormestari, sillä on oma kuplansa ja omat kannattajansa, joiden huomiota sen täytyy saada, kun Trump meinaa nyt ottaa koko niin kuin sen parrasvalon nyt ihan itselleen. Niin se on, kato, näitä muita populistijohtajia, johtajia ärsyttää sen, kun se saa ne kaiken. Ne kaikki muut jää niin kuin sen ihan varjoon. Kun Trump menee parrasvaloihin, niin kenellekään muulle ei jää mitään. Se on hyvin tärkeää. Aina, varsinkin omassa kuplassaan, niitä, jotka on Trumpia vastaan ihan kaikessa. Vaikka Trumpi sanoisi taivasta siniseksi, niin sitä pitäisi kritisoida. Taivas on valkoinen, kaikkihan tietää sen. Mutta kumminkin. Eli tässä on taustalla jälleen se hieno kuplan ajattelu. Orange man is bad. Trumpia on myös turvallista arvostella, koska se ei välitä, että korkeintaan haukkuu tässä. Mutta koetapas niin kuin vähän muita johtajia. Niin kuin, jos katsotaan, mainittako, jos fasistijohtajia Stalin ja Hitler-korttia pitää käyttää, natsikorttia ja muita, niin muistetaan, että Hitlerin pääsi myös valtaan sen takia, koska se sanoi, että se vastustaa kommunismia ja Stalinia. Eli se vastusti kommunismia, niin kansa päätti äänestää sitä, kun se pelkäsi niitä. Ja kuka on nyt kommunisti? Kiinalaiset. Kiinalainen kommunisti ja sitten usalainen republikaani Trump. Niin, tässä pitää vastustaa näitä. Tietenkin tässä tämä pormestari ei ole tietenkään maininnut mitään Kiinan presidentistä, kun se tulee vierailulle. Kato, ei kannata sille haukkua. Siellä saattaa käydä niin, että kauppasopimukset kärsii. Ruotsalaiset sai sen kokea. Suomalaisethan meni sinne ja sitten ei puhunut mitään. Muistin ja muin aukion verilöilyn jälkeen suomalaiset olivat ensimmäisiä, jotka menivät tekemään kauppaa sinne. Kato, mitä tuhansista kuolleista ihmisistä kauppahan se tärkeintä on. Mutta kun, niin, ja niinhän se onkin. Lontohan on aina tehnyt hyvää kauppaa eri diktaattoreiden kanssa, niin kuin katsoo Libyassakin. Irakissahan on myös ja muita, ennen kuin Saddam meni vähän pahaksi. Ja nythän yritetään pitää sitä Iranin ydinsopimusta hengistä, Iranin diktaattori- ja pappishallintoa yrittää eurooppalaiset tukea kaiken puolen. Samoin kaikkia muita, niin kuin Libyassa. Nyt on uusi diktaattori nousemassa, niin sitähän tuetaan. Tosin ne vähän vaihtelee Euroopassakin puolia siinä ja niin poispäin. Eli tämähän on sellainen hieno tilanne. Näitä ihmisiä ei kannata haukkua. Kato, ne on liian herkä hippisiä. Kato, ne voi sitten tehdä jotain ikävää, niin kuin ne ei kato, että jos vaikka itse kärsii taloudellisesti, niin se on huono juttu. Tosin eihän Trumpikaan ole sitä. Trumpia on turvallista haukkua, koska, no, rehellisesti sanottuna, kaikki se kotimaassa sitä haukutaan pahemmin. Luulen, että se välittää jonkun pikku maan pormestari, vaikka se onkin Lontoon tai muita, mitä se sanoo. Korkeintaan siinä. Ja mainittakoon, että siinähän on se patsas just, jossa tehtiin vauva Trumpista patsas. Mutta useimmat jättää mainitsemasta, että sitten tehtiin vielä isompi ilmapallo tässä Sadiq Khanista, tästä Lontoon pormestarista. Se sai nopeamman joukkorahoituksen aikaa, kun Sadiq Khan itse siitä Trumpipallosta. Mutta tämä asia jätetään mainitsematta. Kato, se ei sovi niin kuin hienoon näkemykseen ja valtamedia pyrkii olemaan, se on orange man bad. Ainakin jossain suurimmassa osassa, vaikkakin sekin alkaa hieman kallistua toiseen suuntaan jo nyt. Trumpista, niin kuin sanoin, viihdearvo on kohdallaan. Eli tämäkin Lontoon pormestari, hieno Trumpi, on fasistijohtaja,
Se on jälleen sen, hänen täytyy vahvistaa oman kuplansa yhtenäisyyttä ja kerätä kannattajia, koska tämä on se ainoa yhdistävä tekijä, mitä monella niillä on. Ei ne voi puhua talouspolitiikasta, maahanmuuttopolitiikasta, veropolitiikasta ynnä muista vastaavista. Kato, nämä on hyvin jakavia asioita. On yhdistävä tekijä on se, orange man is bad. Trump is bad. Se on fasisti. Kaikkia muita verrataan kaikkien maailman pahimpiin johtajiin. Se on ehdottomasti sillä. Eihän se ole tullut. Se on valittu demokraattisesti. No, niin oli Hitlerkin muun. Ja se puhuu niin kuin vallitsevia arvoja vastaan. Niin ihan hirveetä. Niin kuin parikymmentä vuosia, kymmeniä sitten puhunut aiemmin. No, ei siitä mitään. Ja sitten se vahtii oman kansansa ja maansa etuja. Ihan hirveetä. Niin. Miksei sitä sitten pidä vastustaa? Kyllähän sitä pitää. Eli tämä on jälleen Lontoon pormestarilta. Sitä harmittaa, kun se jäi, kun tulee joku isompi tähti ja se ottaa koko sen parrasvalon. Se haluaa sitä osansa. Ja kun Trump tulee vierailulle, se saa vähän sitä, kun se yrittää haukkua Trumpia siinä. Ja ihan vapaasti vaan. Mä kannatan sananvapautta. Mutta pitää muistaa, että Trump voi haukkua vähän takas. Ja en ole varma, kannattaako varoa. Trump curse on paha. Se voi olla, että kaikki Soidiskaanin vastustajat rupeaa vähän katsomaan, että hei, tässähän voisi hyödyntää. Kun sanot jotain, sun pitää varmistaa oma sellusta, ettei ole itse syyllistynyt tai sun kannattaja ole syyllistynyt siihen. Se on, mutta ihan vapaasti vaan. Orange man is bad. Kaikki toistaa perästä ja pysyy mukavasti siinä kuplassa. Tässä kaikki. Jatkoja.